lähdetään tämän vuoden ensimmäiselle retkelle Rautajärven päivätuvalle koirien kanssa. Täällä on aivan ihana keli. Maija tuli tänne ja nyt laitetaan 11 koiraa sitten meille valjakkoon. Eli kaikki mun omat. Queen ja Quintus jää kotiin ja tietenkin Crystal ja Zena ja Divisiir. Mutta olemme lähdössä siellä Maija. Ihanaa lähteä retkelle. Olen siis koko talven haaveillut päästä Rautajärvelle taas koirilla ja en ole ehtinyt. Nyt mä unohdin sen Antti. Sitten mä menin hakemaan. Okei, rakas Tantti kyllä tätä hommaa, katsomaan nyt. Tässä voisi seisoa vaan koko päivän, jos aurinko paistaisi koko päivän. Tai siis niinhän me meinataankin. Meillä oli alkuun Cream Dolly johtajana yksin, kun toi lähtötilanne on vähän semmonen jännä. Meidän pitää vähän puikkelehtiä siellä. Nyt siellä on Daisy ja Pexi Cream, ei halua juosta enää keulassa. Niin siellä on aurinko. Nyt on koirat saatu parkkiin täällä ja oli vähän ongelmia, tultiin siis tuolta tuon mökin takaa ja no, eihän tää pitkä letka nyt taittunut siitä, niin saatiin onneksi apua täällä muitakin ihmisiä, niin saatiin koirat tähän parkkiin. Nyt kun ne osais vaan nätisti karamellilla, on nyt joku ihme ongelma. Se ei nyt haluaisi olla tosi. Otsemassa? Joo. Oi niin nekin. Ota sitä reilusti. Voidaan syö ne loppuun. Nyt on aika täydellinen hoddari. Hoddari. Hoddog. Nam. Maijan reseptillä. Ja siellä on meillä kameri. Kattokaa nyt, täällä on ituja, kalkkunanakki, halloumi, perunasalaattia, paprikaa. Ei muuta kuin ääntä kohta. Laitakaa vaan kaikki. Sitten juoma. Ui! Kumpi sä ollut Pepsi vai kokiksi? Ei oo mitään väliä. Eikö mulle? Chin chin. No niin, sitten jälkiruuan aika. Eli vaahtokarkkia keksii. Ja pieni välikohtaus oli. Tällä lähti kaikki muut ihmiset pois niin moottorikelkoilla. Niillä oli siis koira mukana. Niin diesel pääsi irti tosta. Ja lähti niitten perään, mutta varmaan siis 100 metriä juoksi ja kääntyi takas, totesi, että hän ei saa niitä kiinni. Nyt nuo koirat on ihan hulluja, tuonnekin haluaa lähteä kotiin. Ja sitten... Joku sinitarra. Chin. Jäi jos tohon varjoon. Mitä? Jäi tohon varjoon just. Hauskaa ääntä pitää. Miksei niinku vaan voi odottaa, tiiäksä, hiljaa. Rauhas istua tässä. Sitten kun mä sanon lähtövetki, niin sit niinku. Olis vaan helpompi kaveri. Kuvaustauko. Hankin uuden kameran ja koirani Siberia. Se on Siberiaskin omistajan elämä on semmoista, että saattaa mennä. Syntämystä. 2 000 kamera. Huijujui. Hupsi, saura tiputti sen lattialle ja hajotti. Olemme Pasasjärvellä.
No niin, me päätettiin, että me mennään tosta ylös. Toi aika jyrkkä, ei näy täs, mutta kokeillaan, miten koirat jaksaa mennä. Oikea! Hyvä! Mua ehkä vähän oikea! Oikea! Tuo on ihan oikea! Tuo on aivan jyrkkä! Päästäänkö me tosta ylös? Mut mitä sä pääset tonne ylös? Tuolta me tultiin ja... Ai vitsi, tää oli kyllä älyttömiä juttu tää hetki. Me tultiin Mikon kanssa moottorikelkalla Inarijärven jääluolalle. Nyt mennään katsomaan, että löydetäänkö me se. Oli aika makea kyllä, aivan ihana keli tänäänkin. Ja hieno kyllä tää Inarijärvi. Oi! Onko vähän pelottava place? Onko niin, että mä uskallan tulla? No me. Sä oot kyllä aina semmonen pelekuripukki. Ota sä tää. Täällä ei voi tietää, vaikka täällä olisi joku. Oikeesti, mua ahdistaa jo nyt. Mullahan on ahtaanpaikkaakaan, mutta tuu. No tässä kamera. Käy sä tarkistaa ensin, että on turvallinen. Ai ettei täällä on lohikäärmettä. Sä oot kyllä kans ihmeellinen. Täällä on yök. No tänne menee tikapuut. Täällä on sapasi niin pimeetä, että... Jep. Jep, tonne menee tikkaat tonne alas. Täällä pitäis olla otsalamppu kuule. Niinkö? Juu. Jaik. Yök. Meinaatko mennä? No en mä näe, ku aivan vaikka kuinka alahan menee nuo tikkat. Pakkohan se on mennä, kun me tänne tultiin, mutta onko ottalampua? Mut täällä on niin pimeä, että täällä ei näe. Täällä. Joo, mä kyllä mennä tänne. Tääkkö se? Ei mulla ei tässä edes näy mitään. No. Tuolla näkyy valoa. Mutta jännitystä on. No on. Mitä? Mä laitan puhelin. Onks täällä niin lujilla kuten siis mä näen valoa tuolla. Mä oon... okei. Okay. Beautiful. Joo. Harmi kun ei oo otsalamppua mukana. Ei täs... Nyt se... Paljonko tässä on vettä tässä alla? En tiiä. Tää ei niinku kesälläkään sula. Ei. Ei. Tänne voi tulla kesälläkin. Joo. Vau. Wow. Mitä näkyy? Aika ihanat näköalat mulla tässä. Nyt on tulien sammutus operation. Ei! Nyt sä menit tulien päälle! Mikko! Älä! Mikko! Miten hajaisat mun moottorikelekkaa? Tässä olisi helpompi. Mä pystyisin potkia jalollakin sitä lunta. Se olisi niin hauska. Joo. Ei tullu yhtään! Nyt sammu! Sitten ei muuta kuin kotia kohti. Aivan fiiliksis Mikko, kun sai sammutettua tuolla moottorikelekalla tuon. Sitten vihdoinkin tämä video loppuu nyt. Mä näytän vielä ton Happy Huskiesin uuden vaatemalliston. Ne on vihdoinkin tullut mulle. Mä oon pitkään niitä suunnitellut ja nyt ne on täällä ja mä saan ne myös teille. Mä oltiin sunnuntaina kuvaamassa tota mallistoa. Viime sunnuntaina. Kaikki Happy Huskiesin uudet vaatteet löydät verkkosivuilta www.happyhuskies.fi. Ja sieltä sitten klikkaat merch. Happy Huskiesin merch.
Mirsch. Mä oon nyt vähän kipeä. Ja kun tää video tulee ulos, niin mä oon koirien kanssa kisoissa. Mun syntymäpäiväkisat. Tai siis mulla oli torstaina jo syntymäpäivä. Siitä tulee sitten ihan oma video. Ja seuraavalla videolla myös unboxaan juttuja. Siellä on syntymäpäivälahjoja ja myöskin teiltä tulleita kirjeitä. Nyt vaan tilauksia menemään. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon. Paina peukkuun, jos tykkäsit. Tilaa mun kanava. Ja me nähdään seuraavalla videolla siihen asti. Moikka!